tarina päättyy aina samalla tavalla. Peter Pan huutaa. Haista sinä, mursu paska! Ja sitten Leena vastaa Peterille. No vittu, ei! Ja Leena myös. Haista! Ikuisesti, vaikka hän kakasi ja sai omia lapsia. Siinä se on, Jaana. Tähtikuusta itään ja aamusta länteen. Mikä? Tuo taivaan tähtöinen vai sulle nyt kirkastuu? Tarinamme alkaa surullisena aikana. Englantia uhkaa sota, ja miesten täytyy jättää perstensä suojellakseen maataan. Palaan pian takaisin kotiin. Lupaan sen. No, tyttöseni, mitäs tämä on? No vittu mieti! Jäätän tänne, huolehtimaan äidistä ja Janista. Lupaisitko sen? No vittu mieti! Isän iso tyttö. Olethan varovainen. Totta. Näkemiin, isä. Rakastan sinua. Jaa. Rakastan teitä. Mutta sota kesti kauemmin kuin kukaan oli osannut kuvitella. Pommit putosivat taivaalta ja repivät Lontoon kaupunkia. Juna lähtee! Can you blow my whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it. Lapsenmieliset asiat unohtuvat. Niin kuin Peter Pan ja mikä maa. Mikä hätänä, Nana tyttö? Ilkeä. Luulet olevasi aikuinen, mutta sinulla on paljon oppimista. Oh my tämän firman puolesta kidnappaa vaikka 1000 lasta! Hän meni ikkunasta! Älä! Nyt kuule, tuolla tavoin riehannu. Liikkeelle, laiskat laivarotat!